Hyvät naiset ja herrat, tänään me päästään kuvaamaan videota, jonka kuvaamista mä olen odottanut hyvän tovin. Mä käskin teitä pistämään tänne Discordiin, tähän videon katsomisvideokanavaan, kaikki teidän Jusu-aiheiset videot. Ja tänään me käydään luikauksella niitä läpi tällä videolla. Mä en tiedä mikä juttu tää on, mutta Discordia välillä näytän näissä pikkukuvaa. Me avataan tää nyt kuitenkin. Tää ei oo Jusu-video. Entä tää Datanavilta? That's got to be the best pirate I've ever seen. So it would seem. Kiitos Data. Siellä on Santtu. Meidän lempi merirosvo. Me aloitettiin aika hyvällä. ED Speax urheilee. Mä en tiedä kuinka urheilua däppääminen on, mutta jos se on urheilua, niin Edspix todellakin urheili. Meidän seuraavan videon nimi on Tehdään Jusulle kontenttia ja sen on tehnyt innostunut Sonni, jolla on 7000 tilaajaa. Joten tää saattaa olla hyvä. Ei, moro. Haluutko se 4 euroa? Se on vihanen emoji. Lisä nukkuu tossa, tää tuntuu. Mulla on täsmälleen sama paita päällä joka ikinen päivä. Ja by the way, tää enää verenvuoto, mä en lisä maksu vaan 10. Me vaihdetaan tää paita, koska mä kuvaan näitä aina 2955 putkeen tyyliin. Ja mulla on vaan joku kaksi hyvää paitaa, niin sen takia mulla on tää joka päivä päällä. Onks tää parempi? Mä en tiedä näkyyks tuolla taustalla muuten, mutta mä järjestelin ton hyllyn todella hienosti. Se olisi niin kuin siisti tausta, siellä näkyy ja näin edespäin. Mutta tänään me vastataan siihen kysymykseen, mihin mä lupasin vastata jossain vaiheessa, silloin kun mä tein niitä analvideoita niin virusti. Onko se joku homo? Mutta sitä ennen analvideoita. Oletteko ikinä miettinyt, kuinka moni ihminen kakkaa? Koska tää on aika jännä. Hyvin jännä. Ne on vaan niinku kadonnut, ne ei oo klikannut sitä unsub. Ehkä niiden kanava poistettu tai jotain. Mutta aika jännä. Hyvin jännä. Luikauksella. Tampereelle. Muuttovlogia odotellessa. Empt. Se oli hyvä video. Se oli parempi kuin se edellinen. Se oli hyvä video. Meillä on Onni häröilee ja Jusu haastattelee ja tässä on... Tämä video on tehty viihdyttämistä varten, joten... Puntti sanoi! Ei oo miekkaa! Yhtäkkiä mulla onkin miekka. Tää on huone. Se on iso minioni. Tässä on sähkökitara. Oho! Tää mies tykkää käyttää ear-reippiä. Te kuulette, että tää mies tykkää sen ear-reipeistä. Täällä on tosi paljon videoita, jotka ei liity mitenkään muuhun, mutta me voitais katsoa tää. Sitten tänne on linkattu vaan Flying Kitty-videoita. Se ei ollut se idea, sen piti olla Jusu-aiheinen. Flextape ei liity muhun. Mut tän nimi on Jusulovania. Ja joku on kommentoinut ihan vitun off, joten me voidaan olettaa jotain tosi hyvää. Se on. Se on ihan vitun off. Tänä äänet on, onks tää minä? Onks tää HD-versio mun introsta? Hei, älä kiusaa. Miksi mä en pysty pausaan tohon? Anna mun pausaa, noni. Tää ei oo oikein. Tiesitkö, että kiusaaminen voi olla jopa rikollista? Hei, lopettakaa, toi kiusaaminen on tosi tyhmää. Miltä teistä tuntuisi, jos teitä kiusattais noin? Anteeks. Iskikö närästys? Älä huoli. Tää oli hyvä. Tämä on nähny aikaisemmin YouTubessa. Tää on 5/5. Tänään me harrastettiin seksiä. Sillalla Alisa sitoi mut tuoliin. Hakkas mut verille. Ja teki sen. Saatto tapahtua. Kuinka monta kertaa tää on... Kattokaa tätä. Tää vaan siis... Jusulovania. Ei sitä tarvii linkata noin monta kertaa. Ok. Tähän on jätetty kommentti. Ihan vitun paskasti leikattu paska shitpost. No mikä on sun lempipornosivustot? Mä en oo itse katsonut pornoa.
Ehkä. Tässä on joku pakko valita, niin pikku kakkonen varmaan. Vittu, nyt täytyy ampua. Vittu, nyt täytyy ampua. Vittu, nyt täytyy ampua. Sillä selvä, senioriitta! Santtu on alppa. Pitäisikö mun kuvaa Santun kanssa enemmän videoita? Nyt piirretään Jusu ja Alisa, kun on tylsää part 1 ja 2. Siellä on ES, siellä on Jusu, joka näyttää avistuksia maskuliimiseltä ja isommalta kuin IRL. Ja siinä on Alisa, joka näyttää vaan... Wow, mitä? Miten se tällä... Se oli taikatemppu. Oho, no ne housut ei vaihtunut. Se housujen klikkaaminen vaan lopetti video. Mitä part kakkosessa tapahtuu? Meidät on nyt väritetty. Siinä me ollaan. Kattokaa, tää on Jusulle kontenttivideo linkattu uudestaan, sitten Jusulla Vania on linkattu uudestaan. Kuinka monta kertaa se pitää linkata? Täällä on video nimeltä Olipa kerran Jusu. Mä klikkasin tätä, niin käyttäjä on poistanut tämän videon. Video on katselu video.xd. Kuinka monta euroa tienaa sillä, että uppaa kuukauden joka päivä? 0. En ainuttakaan. 0. Olin Jusun videolla, no clickbait. Me nähdään, kun me katsotaan tätä, niin tässä on himoläski Homer tässä pikkukuvassa. Tää ei voi olla huono. Ja tästä näkee siellä, se on kanava on tilattu ja sillä on ilmoitukset päällä, se on hyvä. Se on 5/5. Ja tästä me myös nähdään, että se on painanut likee. Se on hyvä. Vittu! Mies, jos sä oot katsomatta mainoksen ja sitten sä klikkaat siihen videoon, niin se soittaa uuden mainoksen joka kerta. Nytkö se laittaa mult... Se otti... Tämän videon nimi on Jusu ja Arto Lauri tappelee ja sen on upannut anime upi. Joten se ei voi olla kun tosi hyvä. Hei, olen Jussi Kalle ja halusin kertoa, että minulla on pika-akse ja autismi. Hui kauhistus. I mean, tää on about story of my life. Mulla on pikakse ja autismi. Hei, olipa kerran pieni Jusu on takaisin. Tässä lukee vahingossa eilen julkaisin tän testiversion, joka oli puolet pienempi. Eli me päästään sittenkin katsomaan olipa kerran pieni Jusu. Vai kukkakakka. Joten olipa kerran aika ruma Jusu. Tää oli about vitosluokalla ja meillä oli semmonen kaunis... Tissikone. Hän kutsui mut se lupas maksaa mulle 50 euroa, että mä tuun sen taloon. Kuitenkin se soittaa mulle ja kertoo, että mä olen hakenut hänen koneellaan. Myykö sun äiti ilmaisia pillimehuja? Opettaja oli ladannut siitä iPadin mainoksesta sinne koneelle. Päivää myöhemmin lukitsi sen koneen. Ja ne, jotka muistaa, mikä on poliisivirus, niin siinä oli semmonen, eli se sanoo, että... Santu, minkä kokoinen muna sulla on? Onko Jennellä hyvä? Se oli romanttinen tarina. Se oli kaunis tarina. Montako kertaa toi Jusulovania pitää linkata? Se oli paska! Jusu skämmäs mut Growtopiassa todistusaineisto. Mulla pitää musta ihmisiä vastaan. Mulla itselläkin esimerkiksi musta koira. Sori, meidän seuraava video on G-peliltä nimeltä Jusun ES. Ja tässä näkyy Jusu ja vanha design ES. Mutta tää on toi vitun paska Juised-versio, hyi. Se on totta. Tää oli mun mielestä kaunis totuudenmukainen tarina. Paitsi, että vituttaaks teitäkin, kun te vahingossa ostatte sen Juised ES. Kaikki on tehnyt se ainakin kerran, että olette vahingossa ostanut sen eikä sitä normi. Ja tänne on linkattu taas Jusulovania. Voiko Jusulovania painua vittuun? Meillä on sen verran luovasti... Nimetty video kun 30. marraskuuta 2019. Se on hyvä nimi. Ja sit mä nähdään tästä, että
Ensinnäkin tää on 4/3, ja sit se ei riittänyt. Se ei voinut olla 16/9, se on 4/3, mut se on vielä kropattu, niin kun tässä on tämmönen tausta, ja sit siinä on toi puhelimen näyttö. Mutta se puhelimen näyttö on myös kropattu, koska täällä on nämä mustat taustat. Joten tässä on niin kun kolminkertaiset kroppaukset menossa. Sito mut tuoliin, hakkas mut verille, ja... Otti sen takas. Niin, siinä kävi, kun äiti halusi mun television. Meidän seuraava romanttinen video on Meatbushin tekemä. Tää on YouTuben mukaan Growtopia-video, joten vähän kuumottaa, mut se piirtää Jusun. Tässä on myös toinen laadunmerkki, tää on www.bandicam.com. Siinä mä olen. Mä olen tämä mies. Arvatkaa, mikä video on linkattu taas. No vittu, Jusulovania. Lentävä Jusu. Mä editoin itteni lentämästä. Tää oli kaunista. Siinä oli... Mä lensin. Mä todellakin lensin. Mä tein sen. Alisa, ootko sä ylpeä musta? Mä lensin. Sitten joku on vaan lähettänyt jonkun tiedosto ja siinä lukee, siinä on Jusulle matskua. Mä en tiedä, mä en todennäköisesti ole klikkaamassa tätä, tää vaikuttaa vähän niin. Jusu on. Onko Jusu? Ja mä oon ylpeisestä, kuten mun kaikista perheen jäsenistä. Absoluuttinen hullumies. Moi, mä oon Jusu. Mä oon aika ylpeä ihmisestä. Moi ja yhtää taas. Tänään tehdään nää video. Mä en saanut sanoista taikka tarinasta mitään selvää, mutta 5/5 hyvä video. Ja se taisi olla meidän päivän viimeinen video, koska jotkut jonnet vaan on linkannut tänne jotain random videoita, joten nyt lähti kanava niin luikauksella, katos sinne niin. Likeet tai mä tuun sun kotiin ja vien sun kultakala.